Tätä videota on tehty yhteistyössä Facebookin Ihmehärvelit-ryhmän sekä Virtasen kaupan verkkokaupan kanssa. No niin, nyt meillä on täällä tää tasauspyörästö. Se on vain yksillä laakereilla tuossa yhdellä pultilla kiinni, että saadaan tää kohakkain tälleen sivusuunnassa. Nää ei vielä mikään ole hitsattu kiinni, niin ensin laitetaan pyörätetään tää ketju tuohon päälle ja katsotaan, että ne mahtuu olemaan linjassaan. Siihen tulisi ensimmäinen ketjulinja vetoakselilta tähän tasauspyörästölle. Otetaan siihen muutamat hitsiheftit ja jatketaan hommia. Tässä meillä on nyt se tasauspyörästön lukituksen käyttövipu, tällainen ihan mini. Toi ihan kärki on kierretangosta, toi ihan kärki on sellaisesta kierrepakasta, eli semmoisen kierteenteko tapista, niin otettu vähän kovempi kärki. Tähän me laitetaan nyt sitten prikka sekä sitten tällainen
pari mutteria, mitkä on porattu auki ja hitsattu yhteen. Laitetaan nää tähän kanssa. Ja tämä tulee sitten tänne näin. Itse asiassa se tulee tonne taustapuolelle, mutta tähän liikuttamaan Se tulee tänne näin. Tuonne, koska muuten me ei saada tätä tasauspyörästöä purettua pois, jos se on tässä etupuolella. Niin toi hitsataan tohon kohtiin. Ja noin, nyt meillä on siellä ketjut paikallaan tolle taka-akselille tai tälle niin kuin tasauspyörästön akselille. Mutta vähän sen tuntuu siltä, että mä joudun tänne väliin laittaa vielä yhden laakeripukin. Koska toi nyt on vähän vinksallaan toi ratas jo nyt. Sitten jos se lähtee liikkeelle siitä, niin mä luulen, että se vinksahtaa vielä enemmän. Ja sitten siitä voi hypätä ketjut pois päältä. Niin lyhennän näitä holkkeja pikkasen. Ja sitten laitan tohon yhden tollasen laakeripukin vielä tähän väliin. Niin sitten varmastikin aletaan olemaan aika tukevalla pohjalla. Elikkä siinä on nyt laakeripukki. Se on pulttaamalla 3 kohtaa kiinni, että sen saa tosta pois, että tämän rattaan pystyy vielä purkamaan täältä. Mutta tähänkin vaihdoin toisen holkin nyt, koska se oli vähän hankala siellä. Se pikkasen lonksus siinä vanhassa holkissa. Nyt pitää samanlainen tuolle toiselle puolelle tehdä.
Eli tällä puolella nyt tulee laakeri tähän väliin. Eli se on nyt tässä tämän akselin. Voidaan kurkistaa. On niinku ton akselin ihan päässä. Siinä on aika tiukat nämä rakoset. Tähän pitää kuitenkin jättää tila näille ketjuille. Ja sitten jonkunnäköinen tila, mistä tätä pystyisi käyttämään tätä tasauspyörästön lukon kytkentää. Et pitääkö jostain täältä sitten laittaa vajeri tulemaan ja sitten palautusjousi jonnekin tänne näin. Vai miten se tulee, en tiedä vielä. Mutta on tähän hitsalle muutamat mutterit ja putkenpätkät siihen poraille reijät, niin saadaan se sellaiseksi, että sen pystyy vielä purkamaan pois siitä. Että saa nämä rattaat ja muut vaihdettua, purettua maalaamista varten. Ja näin. Nyt siinä on tällekin puolelle tuki. Ja tämän mä hitsasinkin kiinteästi tähän runkoon kiinni, että sitä ei tarvi irrottaa tuolta niin kuin tämän puolella tarvii irrottaa. Koska tää ratas mahtuu, mä tein tuohon vähän aukkoa, se mahtuu menemään, kun ottaa tämän laakeripukin pois, se mahtuu tulee ulos tuolta. Ja nyt mä oon alkanut noita ketjuja tuohon laittelemaan. Tästä ketjusta tuli vähän ehkä turhan tiukka. Ja tää seuraava ketju, mihinkä tuli tähän päätyihin, niin tähän joutui tekemään tällaisen puolijatkon. Eli tossa kohtaa, missä mulla on meissille, mä näytin. Joutuu laittaa tollasen puolikkaan. Eli jos se olisi laittanut kokonaisella, niin tää olisi ollut kauhean löysä. Tää on vieläkin aika löysä. Mutta kun se on näin lyhkäinen pätkä, mihinkä se ketju tulee, niin tää pitää tuollaisella puolikkaalla jatkolla. Näitä löytyy kyllä ihan niin kuin kaupallisia versioita. Pitää olla täällä. Mikäs mä laitoin? Eiköhän kokonainen. Ne oli täällä. Puolikkaita jatkoja on olemassa. Eli toinen tulee tähän sisäpuoleen ja toinen ulkopuoleen. Mutta näitä mä en löytänyt mistään tuollaiselle mopon ketjulle, 420 ketjulle. Tää on niinku teollisuusketju. Jako on sama, mutta tää leveys on liian iso. Eli tää ei käy tohon ketjuun. Niin katsotaan, mä koitan tehdä tosta ketjusta vähän käsitöinä yhden kappaleen tällaisia jatkoja, puolikkaita. Samanlaisen, minkä mä tein tonne noin. Eli normaalisti kun ketjuja lyhennetään, niin se lyhennetään tällainen lenkkipari kerrallaan. Eli siitä otetaan tää lukko pois. Ja sitten, missä te olette? Tässä otetaan sekä tämä sisällä oleva että nämä ulkopuoliset. Niin sitten se lyhenee niin kuin yhden lenkkivälin. Tai niin kuin yhden tällaisen parin verran. Mutta me tarvitaan nyt lyhentää ainoastaan puolikkaan verran, koska täyttä ketjuparia ei pysty lyhentämään. Ja sitten jos sen ei lyhennä ollenkaan, niin siitä tulee niin löysä tosta ketjusta, että toi kiristin ei riitä.
niin siksi me joudutaan tekemään tollaan puolikas. Mutta mä voisin tehdä tosta ihan erillisen videon seuraavaksi tosta ketjujen puolilenkin tekemisestä. No niin, nyt meillä on kaikki ketjut paikallaan ja kaikki on kireellä.
Elikkä ensin ketjut tuli tästä vaihdelaatikosta tähän tasauspyörästöön. Ja ne on kyllä niin kireellä, että melkein voisi pikkasen vielä löysentää. Ja sehän kiristyy ihan vaan vetämällä tätä koko akselia ulospäin. Ja jos on sen verran väliä näissä laakeripukeissa, että pystyy pikkasen liikuttamaan. Sitten tänne päihin tuli tommoset kovat kiristimet näille ketjuille, koska jousikiristimet toimisivat ainoastaan siinä tapauksessa, jos täällä mentäisiin pelkästään eteenpäin. Kun täällä ajetaan takaisin taaksepäin, niin silloin se jousikiristin, se löysä tulee tänne alapuolelle ja tämä yläpuoli on sitten ihan tiukkana. Joten nyt meillä on niinku kiristimet ylhäällä, jolloin se niinku eteenpäin mennessä on kiristin siellä löysällä puolella. Ja sitten meillä on vielä tää tasauspyörästön lukko. Lukon käyttöpipu on täällä välikössä. Että jää vähän pahaa paikkaa. Mä en tiedä miten mä nämä vaijerit tänne saan. Ja se menee aika lähelle, kun se ottaa pois tuosta päältä. Niin tonne rattaalle. Et joudun ehkä vähän kääntämään vipua pystympään. Tai keksii sille jotain. En tiedä mitä sille voi tehdä. Mä taidan pistää tämän videon tästä kohtii poikki. Jatketaan sitten seuraavalla videolla ton etuvedon ketjujen kanssa ja sitten näiden käyttövipujen kanssa. Mutta me nähdään ensi viikolla. Katsotaan miten silloin askaroidaan. Pysykähän terveenä. Se on moro.